ensin kannattaa laatia puutarhasta luonnos, josta saat hyvän yleiskatsauksen alueeseen. Tämä auttaa raja- ja hakukaapelin asentamisen suunnittelussa ja latausaseman sijoittamisessa. Latausasema pitäisi sijoittaa puutarhaan keskeiselle paikalle, johon on helppo pääsy ja jonka etäisyys lähimpään pistorasiaan on alle 10 metriä. Älä koskaan sijoita latausasemaa nurmikon ulkopuolelle ja varmista, että kaapelin liitännät ovat nurmikon reunaa päin. Jotta ruohonleikkuri toimii parhaalla mahdollisella tavalla, pitäisi latausaseman molemmilla sivuilla olla 1,5 metrin ja edessä 2 metrin vapaa alue. Latausasema kannattaa sijoittaa tasaiselle alustalle, jotta ruohonleikkuri voi ajaa ongelmitta latausasemaan. Mikäli mahdollista, valitse varjoisa paikka. Sijoita latausasema nyt haluttuun paikkaan, mutta älä kiinnitä sitä vielä ruuveilla. Jotta voit aloittaa ruohonleikkaamisen heti, kun asennustyö on tehty, suosittelemme, että lataat nyt ruohonleikkurin. Yhdistä matalajännitejohto latausasemaan. Ja verkkolaite pistorasiaan. Aseta pääkytkin asentoon EIN ja työnnä robottiruohonleikkuri latausasemaan. Robottileikkuri latautuu nyt.